Ja nyt pelaajahaastattelussa Sami Sanssi, terve. Terve. Koska sä olet aloittanut darts? Se on jotakuinkin siinä 90. Silloin on ensimmäistä kertaa kaverin mukana käyty paikallisessa baarissa heittämässä vinkutikkaa niin sanotusti. Okei, siis sä elektroon? Niin. Joo joo. 90, onko sä silloin päässyt jo baariin? En. Paitsi Karviassa. Okei, okay, joo. Niin ihan saa siellä käydä, eihän se niin niin. Sitä. Silloin ei ollut vielä kauheasti rajoitteita kuitenkaan. Joo, joo. Okei, okay, siitä on niin kauan aikaa sitten kuitenkin. On. Joo. No milloin sä sitten rupesit heittämään varsinaista tikkaa karvalta ulos? Oikeastaan heti. Siis joo. Sillä että samalla hetkellä kun siihen koukkuun jäi, niin taulukaappi ja taulu haettiin paikallisesta rehun liikkeestä. Just. Kun sä oot nyt tällä hetkellä rankki ykkönen, niin milloin siellä alkoi tulla niin sellainen fiilis, että tässä voisi oikeasti pärjätäkin? Tuliko sekin heti? Siis kyllä mä tiedostin heti periaatteessa osumani että, ja kykyni, mutta se on tämä jännityksen hallinta on taas toinen juttu. Että joo, joo. Että tulosta on heitetty kyllä heti lähtöön päälle ihan riittäviä määriä ja ...94 siirryin sitten kavereiden mukana karvataulun puolelle niin sanotusti viikkokisoihin. Niin saman vuoden sisällä voitin ensimmäisen viikkokisani Seinäjoella ja tein 13-tikkasen finaalin ratkaisulekiin. Että osumia on ollut kyllä heti lähdössä. Joo, joo. No sehän nyt ei ole välttämättä sitten niin huono asia, että ei ole tullut sillain niin kuin, että et noussut heti Suomen huipulle silloin, koska aika usein se on nähty, kun on tullut kovaa, niin sitten on tullut niitä, että rauhallinen nousu on ehkä ollut kohdillaan, koska nythän sitä notkahusta ei varsinaisesti ole tullut sen jälkeen, kun olet kärkeen noussut. Joo, ja ehkä ne pienet takaiskut ei niin kuin, ne ei niin kolauta niin lujaa, koska siellä 90-luvulla on hakattu päätä seinään, kun ei ole ihan onnistunut. Niin, näköjään, niin. Joo. Myöskin töissä on hakattu. Joo. No mikä on tähän mennessä, vasta tietenkin tähän mennessä, niin sun mielestä sun niinku uran semmoinen ykköskohokohta? No. Paras saavutus tai muuten niinku semmoinen? No vaikuttavia kokemuksia on tietysti ollut. No ensimmäisen kerran Finnish Openin finaaliin, niin kyllä se aika hieno oli. Joo, kyllä se varmasti on semmoinen. Ja kyllä viime syksyn World Cup tietysti oli ainutlaatuista, että se ei edes mennyt kauhean huonosti, niin ihan hyvähän sitä mieleen jää. Että. Joo. No mitäs nyt tästä eteenpäin sulla on nyt, sä maailmallakin oot sillä lailla tehnyt nimeä, että sut niin kuin tiedetään, että kova kaveri, niin mitkä on niin kuin ne seuraavat tavoitteet, jos näin voisi sanoa? Kyllä tavoite on päästä johonkin, oikeastaan mitään väliä mihinkä, mutta johonkin TV-turnaukseen. Että sitten sä oot vähän enemmän vielä näkyvillä. Joo, eli se, että kumpi niin kuin puoli tavallaan, niin sille ei ole niin kuin tässä kohtaa. Joo. Ei ole väliä, että onhan se PDC vaikuttava paikka, mutta se myöskin sitten vaatii vielä vähän enemmän. Joo. Ei mitään, kiitoksia ja näin Sami tällä kertaa ja ensi kerralla taas joku toinen. Moi moi. Moi moi.